Tiesitkö, että joka kolmas suomalainen käyttää jatkuvasti kuulokkeita väärin? Älä ole huono kuulokkeiden käyttäjä, sillä tuskin mikään on niin helppoa kuin kuulokkeiden käyttäminen. Kuulokkeiden käyttämisen nyrkkisääntö on, että kuulokkeita käytetään melkein aina samalla tavalla. On tärkeää oppia kunnon peruskuulokkeiden käyttö. Suosittelemme asentamaan kuulokkeet päähän panta ylöspäin ja kuulokeosat korvien päällä. Jos et tiedä, mikä osa on panta ja mikä kuuloke, pyöritä niitä käsissäsi, kunnes löydät nappeja. Napit ovat kuulokeosassa. Kokeilemalla voit löytää omaan päähäsi sopivan asennuksen. Huomioithan kuitenkin, että jos kuulokeosat eivät ole korvien päällä, sinun voi olla vaikeaa kuunnella kuulokkeista tulevaa ääntä. Kuulokkeiden sisälle on kiinalaisilla aakkosilla tehty seuraavanlaiset merkinnät. L, Xin ja R, Qi. Kiinankielinen Xin tarkoittaa muilla kielillä sydäntä. Koska ihmisen sydän on aavistuksen verran kallellaan vasemmalle puolen kehoa, tulee L merkitty kuulotin vasemman korvan päälle. Vastaavasti Qi tarkoittaa kiinalaista mittayksikköä, joka on 10 chun tai 1/10 chang. Sen vuoksi tulee R-merkitty kuulotin taas oikean korvan päälle. Sinänsä sillä ei ole väliä, jos laitatkin ne väärinpäin päähäsi. Ääniä niistä silti kuuluu. Mikrofoni voi vain kuulua vähän huonosti. Jos kuulokkeiden asentaminen päähän oikein päin ei onnistu, tuskin huomaat puutteita stereoäänessäkään. Jos haluat käyttää langattomia kuulokkeita langattomasti, kannattaa sitä ennen ne langattomasti yhdistää langattomaan äänilähteeseen. Jos virtaa ei ole, kuulokkeita voi käyttää perinteiseen tapaan myös mukana tulevalla 3,5 mm plugipiuhalla. Plugipiuha on se, jossa on erinäköinen pää kuin USB-piuhassa. Ensimmäinen askel on kuitenkin ladata kuulokkeet. Tähän voit käyttää pakkauksen mukana toimitettavaa USB-kaapelia. USB-kaapeli on se, joka on erinäköinen kuin 3,5 mm plugikaapeli. Väri punainen ilmoittaa latauksen olevan yhä käynnissä. Kun väri vaihtuu siniseen, ovat kuulokkeet käyttövalmiit. Kun käytät kuulokkeita ensimmäistä kertaa, huomioi kolmen painikkeen rivistö oikean korvan päällä sijaitsevassa kuulottimessa. Hivele sormillasi näppäin rivistöä, kunnes sormesi osuu keskimmäisen painikkeen kohdalle. Paina painiketta noin 5 sekunnin ajan, kunnes kuulet tämän äänen. Power on. Kun kuulet tämän äänen, on hyvä pitää painiketta painettuna vielä hetken, kunnes kuulet tämän äänen. Harry. Kun kuulet tämän äänen, voi parittelu alkaa. Etsi puhelimen tai muun audiolaitteen valikosta erikoisesti nimetty laite VMK20 ja parittele. Kun sielujen kumppanuus löytyy, sininen valo kuulokkeissa välähtää onnistumisen merkiksi. Seuraavilla kerroilla yhtyessä samaan laitteeseen painikkeesta voi päästä irti jo Power on vaiheen jälkeen. VMK20 kuulokkeet ovat varusteltu vastamelutoiminnolla. Vastamelutoiminnon painike sijaitsee vasemmanpuoleisen korvan päällä istuvassa kuulottimessa. Kun vastamelu on päällä,
palaa merkkivalo vihreänä. Vastameluominaisuus ei tarkoita sitä, että kuulokkeet eristävät sinut koko muusta maailmasta. Sitä varten on olemassa kuulosuojaimet. Jos jostain syystä kuulokkeisi eivät lataudu, sammu tai käyttäytyvät muuten omituisesti, koita ensisijaisesti käyttää pakkauksen mukana toimitettavaa 3,5 mm plugikaapelia kiinni kuulokkeiden 3,5 mm plugiliitännässä. Tämä toiminto sammuttaa ja nollaa kuulokkeiden Bluetooth-piirisarjan. Jos ongelma jatkuu, ole yhteydessä auttavaan asiakaspalveluun.